Sitten löytyy tilaa vasemmalta. Laukaus lähtee Engrenin rintapanssariin tärähtää. Edelleen pelattavissa Heiskanen. Hänen menoa jarrutellaan ja nyt tässä me vaaditaan joka tilanteesta rangaistusta, kun Miro Heiskanen. Ai ai ai, mikä maali! Ai ai ai, mikä maali tulee Miro Heiskaselta! Sillä lailla! 4.48 päätöserää pelaamatta, kun IFK pistää tämän illan komeimman maalin.